Katsotaan, miten mikroohjaajan sovellus sitten keskustelee VLAN-verkon suuntaan. Ja aloitetaan katsomalla koodiesimerkkiä. Eli meillä oli äsken se koodiesimerkki, jos mä luin sitä yhtä lämpötilaanturia, niin mä tein sitten siihen perustuen tämmöisen siitä kehitelmän, eli lisäsin siihen sen, että se kirjoittaa VLAN-yksikön kautta tämmöiseen Internet of Things käytössä olevaan MQTT-brokeriin. Eli avataan se koodiesimerkki ja katsotaan siitä vähän vaiheittain, että mitä siellä tehdään ja katsotaan, mitä kaikkea siihen liittyy sitten. Taidan avata tämän kyllä jollain muulla kuin tuolla notepadilla, niin mä saan suurennettua sen. Eli tämä on tuosta suoraan siitä, voitte itsekin avata siitä mulle sivulta. Ja tämä tässä liittää ihan samalla tavalla kuin meillä oli edellisessäkin, niin langotettu liitos tuolla tavalla. Se on se meidän anturi, lämpötilaanturi. Ja sitten mä, jotta mä pääsen keskustelemaan sitten VLAN-verkon suuntaan, niin mä tuon sinne tämmöisen Wi-Fi 101-kirjaston. Ja mä käytän semmoista MKR-1000 Arduino-korttia. Tuosta voin näyttää, mikä toi kortti on ja mihin toi kirjasto niinku viittaa. Eli tässä Arduino-projektissa on näitä useita erityyppisiä kehityskortteja samalla tavalla kuin eri prosessorivalmistajat sitten tekee niin omista tuotteistaan sellaisia suunnittelua helpottavia mallikortteja, joilla voi lähteä niin tapauskohtaista korttia sitten tai toimintoja testaamaan ja omaa tapauskohtaista korttia sitten suunnittelemaan. Niin tähän Open Source Arduino-projektiin on tehty erityyppisiä kortteja. Ja täältä löytyy Internet of Things-sovelluksiin tämmöinen MQR-tonni. Ja täältä sitten katsotaan, niin se on kortti, jossa näkyy tämmöinen System on SIP-piiri. Eli System on chip, tarkoittaa sitä, että meillä on yhdellä mikropiirillä tavallaan koko järjestelmä. Tässä se tarkoittaa sitä, että siinä on prosessori ja sitten siinä on VLANin liikennöintiin tarvittava tavallaan semmoinen Ethernet-stack ja sitten se radioosa niin kun lisätty tuon prosessorin kaveriksi. Ja ne on tässä tämmöisellä metallilevyllä suojattu piiri. Se on metallilevy siinä, että sieltä ei tule häiriöt ulos tuolta. Ja tietysti sitten tähän tämän piirin käsittelyyn liittyy oma kirjastonsa tuossa ohjelmakehityksessä. Eli käytännössä VLAN-verkko, tai jos tämä olisi langotettukin Ethernet-verkko, niin siellähän liikennöidään hyvin suurella siirtonopeudella. Ja eli ne on niin kuin megabittejä sekunnissa. Ja sitten siinä verkossa voi samanaikaisesti olla VLAN-verkossa samalla taajuudella ja Ethernet-verkossa reitittimen takana tai kytkimen takana voi olla useita laitteita. No nykykytkimet tavallaan toimii sillä tavalla, tai rakennetaan yritysverkot sillä tavalla, että tavallaan kytkimeltä tuodaan aina laitteille oma kaapeli, mutta periaatteessa Ethernet on semmoinen kilpavarausväylä. Ja myös tämä VLAN radiotie on tämmöinen kilpavarausväylä, että siellä niin kuin koko ajan toi prosessori, mikä huolehtii siitä
liikenteestä. Se tekee sinne gigabittejä sekunnissa, ei kun megabittejä sekunnissa nopeudella tiedonsiirtoa. Ja samalla niin kun, aina ennen kuin se aloittaa tiedonsiirron, se kuuntelee, että se väylä on vapaa. Ja jos se on vapaa, niin se aloittaa sen siirtonsa. Ja siirto alkaa sitten aina tietyn näköisellä kehyksellä, jossa niin kun on tietynlainen kehysrakenne ja kehyksessä on sen siihen reitittämiseen ja kaikkien liittyviä tavallaan ohjaustietoja. Ja joten sen tietoliikenteen hoitaminen on, miten nyt sanoisi, kohtalaisen monimutkaista. Ja ei ole mitään järkeä, että sitä varten kirjoitettaisiin erikseen tähän samaan prosessoriin ohjelmaa. Ja etenkään, että sitä ohjelmaa kirjoittaisi niin kuin joko käyttäjä erikseen. Niin se käytännössä toimii sillä tavalla, että sen normaali prosessorin lisäksi on erillinen tavallaan prosessoripiiri, joka hoitaa sen tietoliikenteen. Ja tässäkin tapauksessa ne on sitten yhdistetty tämmöiseksi yhdeksi system on chip-piiriksi, joka on siis tämä isokokoinen piiri tuossa. Tai isokokoinen ja isokokoinen, se on noin sanotaan 12 milliä kertaa 24 milliä toi alue tuossa. Ja tähän me päästään käsiksi sen kirjaston kautta. Ja nyt sitten tähän pääsee sillä tavalla käsiksi, että siinä Arduino-kehitysympäristössä, mä katson, onko se kehitysympäristö nyt mulla auki tässä, mä taidan avata sen suoraan avaamalla tämän ohjelman tuosta. Niin tässä kehitysympäristössä täältä voidaan käydä niin kuin hakemassa, hetki vaan, include library, eli täältä sketch on näitä meidän ohjelmia, näitä kutsutaan tässä ympäristössä sketcheiksi, ja sieltä sketch-valikosta mä voin tuoda kirjastoja, ja tästä tulee luettelo erityyppisistä kirjastoista, ja sitten mä voin täältä katsoa, että no mitäs tähän liittyy, ja mitä kirjastoja mä olen tänne kehitysympäristöön tuon. Ja tässä näkyy, että mulla on muun muassa tämmöinen FiFi 101-kirjasto. Ja sen MKR-1000-kortin dokumentaatio kertoo, että lataa nimenomaan tämä FiFi 101-kirjasto käyttöön. Ja se on tässä käytössä. Ja siihen mä viittaan sitten tuossa omassa ohjelmassa sillä, että mä sanon täällä ohjelmakoodin puolella tuossa, että include FiFi 101H. Näin mä tuon sen kirjaston tämän ohjelman käyttöön. Ja kaikki prosessorivalmistajat, kun ne kehitysympäristöjä varten tavallaan tuo promootio mielessä niin kuin erilaisia valmiita kirjastoja tai kehitystyötä helpottamaan näitä erilaisia kirjastoja, niin niistä tehdään malliohjelmia myös ja jaetaan ne asiakkaille. Täältä myös file ja examples hakemistosta sit löytyy, kun sen kirjaston on tuonut, niin sit löytyy siihen kirjastoon liittyviä malliohjelmia. Ja täältä sitten voi valita, että no mitäs mä haluan katsoa, että mitä ton VLANin kanssa pystyy tekemään, niin täältä löytyy sitten kaiken näköistä, jos mä aloitan tuolta alapäästä riviä, niin webserveri voi tehdä tuolla mikroohjaimelle semmoisen webserverin, mitä luetaan selaimella. Käytännössä on helpoin tapa tehdä johonkin pieneen laitteeseen käyttöliittymä, on tehdä se niin, että se laite tuottaa web-sivua, jota me luetaan sitten vaikka tabletilla tai älypuhelimella tai millä vaan. Täällä on esimerkki, että miten tuohon meidän mikroohjaimeen tehdään tämmöinen sisäinen webserveri. Ja sitten täällä on erilaisiin protokollia, tuolla on UDP, Send, Receive, String, miten UDP-protokollan mukaan lähetetään tekstimuotoinen tieto. Tuolla on UDP-NTP-klientti, tämä on semmoinen, se lukee verkossa ylläpidettävää aikatietoa ja tuo sen ohjelman käyttöön. Ja kaikennäköisiä tämmöisiä. Eli täältä saadaan valmiita mallikoodeja, kun käytetään tuota VLANin kirjastoa.
Ja sillä tavalla tämäkin tavallaan on tehty, että on katsottu semmoinen malli, että ahaa, näin liikennöidään VLANin verkon kanssa, näin esimerkiksi kirjaudutaan olemassa olevaan VLANin verkkoon. Ja tässä mä teenkin sen kirjautumisen sitten niin, että mä kerron, mä teen muuttujan, joka on merkkijonon muuttuja, se on SSID, ja tässä mä menen HAMC-visitoriverkkoon, joka on täällä, meillä tässä talossa oleva verkko. Kirjoitan sille tuossa myös merkkijonon, joka on sen verkon salasana. Ja sitten myöhemmin täällä ohjelmassa, noin liittyy siihen lämpötilan lukemiseen, mä luon tämmöisen luokan, jonka nimi on, joka on perii ominaisuutensa täältä Wi-Fi klientti luokasta ja nimeän sen, että sen nimi on net. Eli kaikki mikä on net-luokan tavalla metodeja liittyy tähän Wi-Fi klientti luokkaan. Tai net olion metodeja niin liittyy tähän Wi-Fi klientti luokan metodeihin. Ja hetki vaan, tuolla mä sanon setup-tiedoissa, missä tehtiin näitä asetuksia. Mä käyn sanomassa, että Wi-Fi pikin SSID ja palas. Tossa mä käynnistän sen Wi-Fi-verkon ja annan siinä salasanan, ja ei kun ton verkkotunnuksen ja salasanan. Sitten mä olen tehnyt tähän viiveen, että mä odotan, että verkko vastaa. Odotan 5 sekuntia, että tuleeko sieltä mitään. Ja sitten printtaan, että connected to VLAN. Ja tämän jälkeen ajan aliohjelman nimeltä print Wi-Fi status. Tämä on myös poimittu sit tietysti yhdestä esimerkistä, mikä tuolla on ollut, tämä print Wi-Fi status -funktio. Eli mä haluan tuossa heti setupissa, minkä mä ajan niin kertaalleen siinä alussa, niin sitten printata ton, mikä on se Wi-Fi status. Ja print Wi-Fi status on määritelty sitten funktiona täällä ohjelman lopussa. Hetki vaan tuolla. Eli mä siinä tähän ohjelmoijaa varten monitorointinäytölle printtaan, että mihinkä se liittyy, eli printtaan ton SSIDn. Ja kun mä en itse antanut IP-osoitetta, mihin mä olen siellä tämän laitteen kanssa, mikä on minun IP-osoite, niin tämä hakee DHCP-serveriltä sieltä verkosta IP-osoitteen. Jotta mä tiedän itse, että missä IP-osoitteessa mä olen, mä käyn sen lukemassa tuosta Wi-Fi Local IP, palauttaa mulle sieltä Wi-Fi-luokasta sen IP-osoitteen, ja mä kirjoitan sen muuttujaan IP, joka on tyyppiä IP-address. Tai IP-address-tyyppi on määritelty siellä Wi-Fi 101-luokassa. Ja sitten mä kirjoitan, että printtaan, että mun IP-adressiteksti ja sitten ton muuttujan IP. Eli mä kirjoitan sen SSIDn ulos ja ton IP-osoitteen ulos. Ihan että mä näen, missä verkossa mä olen ja mikä on mun oma IP-osoite. Sitten se kirjoittaa tuossa tuommoisen signaalivoimakkuuden RSSI-muuttujasta. Ja sen mä käyn lukemassa sen muuttuja-arvon Wi-Fi-metodi RSSI. Tuommoinen funktio tai metodi. Ja näin. Me voidaan kokeilla, miten tämä toimii. Eli tuossa on käytännössä se, miten mä käsittelen sitä VLAN-liikennettä. Eli käytännössä mä olen tuonut siis referenssin siihen kirjastoon, joka on tämä Wi-Fi 101. Ja mä en käytä tässä salattua. Saman voisi tehdä salattuna, eli sitten täällä on Wi-Fi SSL-klientti. Mutta ei, sitä mä en käytä, vaan mä käytän suoraan 101. Ja määritän sinne tunnukset sinne verkkoon. Ja tuolla siis käynnistin niillä tunnuksilla sen liikennöinnin sinne
verkkoon. Ja kun olen sen käynnistänyt, niin odotan 5 sekuntia, että se verkko ehtii sieltä vastata, antaa DHCP:llä sieltä mulle IP-osoitteen ja kaikki. Ja sen jälkeen mä ajan funktion print Wi-Fi status ja sitten printtaan ne ulos. Mä tein tästä tällä kertaa mahdollisimman yksinkertaisen, eli tässä ei ole mitään hienouksia. Tämä osaa liittyä siihen verkkoon vain silloin, kun tähän laittaa sähköt päälle. Eli vain siinä vaiheessa, kun laitetaan sähköt päälle, niin tämä ajaa tämän, missä se käynnistää sen Wi-Fi-liikenteen. Mulla on myös sitten käytännön tämmöisissä Anturi-sovelluksissa ohjelma, joka aina aika ajoin yrittää kirjoittaa sinne verkon kautta palvelimille noita Anturi-arvoja. Jos ei se onnistu kirjautumaan sinne palvelimeen, niin sitten se rupeaa uudestaan käynnistämään sitä, että jos ei sitä löydä verkkoa ollenkaan, niin se niin sitten rupeaa uudestaan käynnistämään sitä, että se etsii tämän verkon ja kirjautuu sinne uudelleen ja niin edelleen. Mutta tässä yksinkertaisessa ohjelmamallissa niin tämä tekee sen vain silloin, kun laitetaan sähköt päälle. Jos ei se siinä vaiheessa onnistu tässä 5 sekunnissa löytämään sitä verkkoa, niin sitten tämä ei tule automaattisesti yrittämään uudelleen. Mutta tämä on simppeli esimerkki. Eli katsotaan. Mä nyt sen äskeisen aikaisemmin meidän lämpötila lukuohjelman päälle käyn nyt sit kirjoittamassa tämän ohjelman tuonne prosessorin muistiin. Eli jälleen kerran käyn etsimässä, että joo, mulla on määritelty, mä olen nimenomaan tässä kortissa. Ja tästä kortista tämä on vielä nimenomaan täällä portissa. Ja sitten mä upload-käskyllä siirrän sitä ohjelmaa sinne päin. Kääntää vielä ohjelmaa ja mä tässä seuraan tätä compiling sketch, milloin se sanoo, että se rupeaa siirtämään sitä. Käännös on valmis ja se rupeaa siirtämään tuonne prosessoriin. Nyt se sanoo, että uploading, eli se käännös oli valmis ja se siirtää, ja sitten kun toi on valmis, done uploading, nyt mä menen tänne serial printtiin, serial monitoriin, että mä näen, mitä se siellä tekee. Ja nyt sen pitäisi tuohon, nyt se sanoo, että connected to VLAN, hank visitor, ja näyttää IP-osoitteen, että mä otan tämän autoscrollin pois tuosta. Niin näyttää tuolta IP-osoitteen, että tuommoiseen IP-osoitteeseen kirjauduttiin, tai että mä sain sieltä DHCP:llä tämän IP-osoitteen sieltä Hamk Visitor-verkosta. Signaalivoimakkuus oli -64 dpm, ihan kohtalainen VLAN-verkon signaalivoimakkuus tässä kohtaa. Ja sitten myöhemmin ohjelmassa se tsekkaa, että VLAN on olemassa, sitten se menee tuommoiseen MQTT-brokeriin, katsotaan sitten kohta, että mikä toi MQTT-broker on, ja se saa sieltä vastauksen ja printtaa, että connected. Se on liittynyt semmoiseen brokeriin, ja sitten se rupeaa printtaa mulle tässä näitä lämpötilatietoja. Tämä on ihan liittyy tähän, tämä on se sama äskeinen koodi, täsmälleen sama koodi. Ja sitten ohjelma on sellainen, että se tietyin väliajoin, nyt mä laitoin sen pyörimään, niin se ohjelma tuossa tietyin väliajoin käy sitten julkaisemassa sinne MQTT-brokerille, että mikä on lämpötila. Se ei suinkaan kirjoita sinne noita jokaista lämpötilaa. Tuossa publishing. Sitten se sanoo tuossa, että publishing to MQTT-broker. Sinne meni toi lämpötilatieto. Eli näin. Näin tämä laite liittyy tuonne VLAN-verkkoon. Onko tästä jotain kysyttävää? Eli kertauksena etsitään sopiva kirjasto, etsitään sen kirjastoon liittyviä muutamia mallikoodeja, katsotaan, miten siinä on koodattu sen verkon kanssa liikennöinti, ja sitten tuodaan ne samat toiminnot tuohon meidän omaan koodiin. Se on käytännössä helppo tapa tuoda toimintoja tuohon meidän mikroohjaajan sovellukseen. Katkaisen hetkeksi tämän nauhoituksen, niin mä saan tämän